Vuosikymmenen sivuttamisen jälkeen Kiinan paikallishallintojen velkaongelma on enää mahdotonta ohittaa. Se, kuinka Kiinan hallinto toimii tämän ratkaisemiseksi, voi olla joko menestys tai sitten rikkoo Kiinan rahoitusjärjestelmän todella pahasti seuraavien vuosien aikana. Ja sitä kautta tietenkin sitten koko Kiinan talouden ja ehkä jopa tietyllä tavalla vaikuttaa tosi vahvasti myös maailmantalouteen. Kiinan paikallishallintoja on pitkään rasittanut tämä raskas velkataakka. Tämä on osittain seurausta tästä verojärjestelmästä, joka jakaa suurimman osan verotuloista suoraan Pekingin eli valtionhallinnolle, mutta jättää lähestulko on kaiken muun paitsi tämän armeijan rahoittamisen sitten kaupungeille ja maakunnille. Mutta viime aikoina nämä paikallishallintojen velkaongelmat on kärjistyneet aika huomattavasti. Moi, mä oon Jussi Halme, Mahtavaa, että oot tullut tätä kanavaa. Jos saa pyytää laita kanava tilaukseen, se jeesaisi mua tosi paljon. Iso kiitos. Toukokuussa tämän läntisen Kunchown provinssin pääkaupungin Kuijangin talousosasto myönsi, että se oli periaatteessa käyttänyt jo kaikki toimenpiteet velkariskien purkamiseksi. Syyskuussa tämä sisämongolian maakunta ilmoitti laskevansa liikkeelle 66 miljardin juonin edestä erityisiä teitä jälleenrahoitusjoukkovelkakirjoja auttaakseen maksaan takaisin ennen vuotta 2018 liikkeelle laskettuja korkeimman koron velkaa. Tämä 66 miljardia juonia vastaa noin 8,5 miljardia euroa. Tämä kansainvälinen valuuttarahasto IMF ennusti helmikuussa, että Kiinan paikallishallinnon velkataakka suhteessa bruttokansantuotteeseen kasvaa tänä vuonna 9 prosenttiyksikköä. Vuonna 2022 nousu oli vain 5 prosenttiyksikköä ja vuonna 2021 oli vain 2 prosenttia. Suurin osa tästä velasta on laskettu liikkeeseen korkeilla koroilla ohi tämän virallisten tasen tai virallisten taseiden käyttämällä tämmöisiä paikallishallinnon rahoitusvälineitä, mitkä on siis tämmöisiä paikallisten viranomaisten hallitsemia ja yritystyyppisiä varainkeruualustoja. Näitä sitten ostaa pääasiassa kiinalaiset pankit ja kotitaloudet. Kotitaloudet pääasiassa ostamalla just tämmöisiä varainhoitotuotteita, jotka koostuu sitten näistä joukkovelkakirjoista. Eli tavalliset kiinalaiset on siis aika keskeisiä velkoja paikallishallinnolle. Tämä aiheuttaa siis selviä tämmöisiä taloudellisia ja poliittisia riskejä, jos velkaa ei pystytä maksamaan takaisin sijoittajille. Ja miksi pitkään tämä vaivannut ongelma on nyt sitten vihdoin kärjistynyt? Mäkin tein tästä jo videoita alkukesästä ensimmäisen kerran. Yksi syy siihen on se, että kaksi tärkeää paikallishallintojen tulonlähdettä, eli nämä verot ja kiinteistöjen kehittämiseen tarkoitettu maanmyynti sai suuren osuman tässä 2022 vuonna. Samaan aikaan näistä raportit palkattomista paikallishallinnon työntekijöistä ei juurikaan rauhoita jo tätä ennestään säästäväisiä kiinalaisia kotitalouksia. Eli ihmiset ei halua kuluttaa rahaa. Lisäksi kuluttajahinnat ei ole kasvanut yllättäen syyskuussa elokuun elpymisen jälkeen, mikä osoittaa siis tosi heikkoa kysyntää Kiinan taloudessa ja viittaa vain vähäiseen vaikutukseen, eli mitä tämä Pekingin keskushallinto on sitten viimeaikaisilla ponnistuleillaan yrittänyt saada talouteen vauhtia. Perjantaina julkaistujen virallisten tietojen mukaan myös vienti jatko supistumustaan viime kuussa tämä maan myynti tuo noin neljänneksen paikallishallintojen tuloista ja rakentamisen palautuminen näyttää tosi epätodennäköiseltä, että se siis elpyisi Kiinassa siis mitenkään nopealla aikataululla. Se voi jättää tämän paikallishallinnoilla pysyvän aukon niiden budjetteihin. Esimerkiksi tämä kiinalainen kiinteistöjätti Country Garden ei onnistunut maksamaan tätä kansainvälistä velkaa sen jälkeen, kun sen asuntojen myynti romahti syyskuussa. Yhtiö ilmoitti, että se ei kyennyt maksaa takaisin erääntyvää 60 miljoonan Hongkongin dollarin lainaa, ja tämä Country Garden sanoi, että se ei myöskään odota täyttävänsä kaikkia Yhdysvaltain dollareissa liikkeelle laskettuja joukkovelkakirjalainoja ja muita offshore-velkasitoumuksia niiden erääntyessä tai edes armoaikana, sanoen käytännössä, että se on odottaa siis menevänsä maksukyvyttömäksi markkinoiden silmissä. Kandikaaden sanoi, että sen myynti on joutunut huomattavan paineen alle, mikä pahensi sen ongelmia. Tämä yhtiön sopimusmyynti tämän vuoden kolmen ensimmäisen neljänneksen aikana laski 44 prosenttia edellisvuodesta noin 21 miljardin dollariin. Pudotus oli erityisen jyrkkää nyt syyskuussa, jolloin Country Garden myynti putosi 81 prosenttia ja oli vain 846 miljoonaa dollaria. Country Gardenilla oli tämän vuoden kesä Kuussa velkaa 187 miljardia dollaria, mukaan lukien 15,3 miljardia dollaria kansainvälisiä tämmöisiä joukkovelkakirjoja ja lainoja. Kiinan ongelmat on myös ironista kyllä. Osittain seurasta tästä aiemmasta varjopankkitoiminnan tukahduttamisesta vuonna 2018, koska se lopetti tämän keinon näille paikallishallinnoille myydä näitä velkakirjoja ohi virallisten pankkien ja joukkovelkakirjamarkkinoiden. Vuodesta 2018 lähtien monien näiden korkeimman luottoluokituksen paikallishallintojen joukkovelkakirjojen tuotot on laskeneet. Alhaisemman luottoluokituksen velan liikkeelle lasku on kuitenkin edelleen erittäin kallista, koska epäilykset luottokelpoisuudesta on kasvaneet ja vaihtoehtoiset rahoituslähteet, kuten juuri tämä varjopankkitoiminta, on tyystit loppunut. Samaan aikaan monien paikallishallinnon hankkeiden investointituotot on laskeneet jyrkästi vuosien ylirakentamisen ansiosta. Esimerkiksi nämä sähkö- ja lämpöhuoltosektorin omaisuuden tuotto laski vuoden 2015. 4 prosentista vain 1,5 prosenttiin vuonna 2022. Nämä laskevat tuotot, korkeat vanhat korkokustannukset ja syvästi laskenut maanmyynti muodostaa siis tosi myrkyllisen yhdistelmän paikallishallinnoille. Mutta toki optimismiin on joitain syitä edelleen. Ensinnäkin, vaikka tämä velkaongelma on laajalle levinnyt ja pahenee jatkuvasti. Akuutit taloudelliset vaikeudet näyttää edelleen keskittymään vähemmän varakkaisiin sisämaan maankuntiin, joilla on siis tyypillisesti absoluuttisesti mitattuna alhaisempi velkataakka. Ja konsulttiyritys Rodium Groupin vuoden 2023 puolivälissä laatima lista kymmenestä taloudellisesti vaikeimmassa asemassa olevasta kiinalaisesta kaupungista oli muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta, näitä tämmöisiä Kiinan tämmöisiä pohjoisia läntisiä kaupunkeja, kuten Lanzhou ja Kumming. On myös joitain kokeiluja, todellisia strategioita, joita keskushallinto voi käyttää oikeasti tämän ongelman ratkaisemiseksi, jos se näin parhaaksi katsoo. Kiinan hallitus voi näyttää vihreitä valoa paikallishallinnoille vaihtaa tätä paljon enemmän tätä taseen ulkopuolista korkeakorkosta velkaansa ihan viralliseksi velaksi. Niillä on siis pääsääntöisesti kumminkin matalampi korko, koska sijoittajat olettaa, että viime kädessä tämä Pekingin hallinto tukee sitten viime, näitä lainojen takaisin maksuja. Vuonna 2015 käynnistetty tämmöinen samanlainen ohjelma auttoi näitä paikallisviranomaisia jälleen biljoonia juonia korkeakorkoista velkaa. Tämä useampi maakunta ja kaupunki on jo kumminkin ilmoittaneet yhteensä 190 miljardin juonin velanvaihtosuunnitelmista, mikä vastaa siis noin 24,5 miljardia euroa. Paikallisviranomaiset voi myös tukeutua paikallisiin pankkeihin jälleen näitä korkeakorkoisia joukkovelkakirjoja matalakorkoisilla pankkilainoilla tai sitten jatkaa näitä olemassa olevia Line. Molemmilla vaihtoehdolla on kumminkin haittapuoli. Tämä virallisen kirjanpidon ulkopuolinen velka muodostaa jo vähintään 11 prosenttia kiinalaisten pankkien lainakannasta. Tämä velan merkittävän osan kuolettaminen tai siirtäminen on tosi suuri isku näiden kiinalaisten pankkien kannattavuudelle ja taseille aikana, jolloin nämä nettokorkomarginaalit on jo lähellä ennätysalhaista tasoa siellä Kiinassa. Ja paljon suuremman epävirallisen velkamäärän vaihtaminen viralliseksi maakuntien velaksi voi aiheuttaa myös toisenlaisen ongelman, moraalikato ja mahdollisesti sitten korkeampia lainakustannuksia Kiinan hallinnolle pitkällä aikavälillä, koska se ottaa sitten suoremman riskin näiden paikallishallintojen kulutustottumuksista. Mutta viime kädessä nämä Pekingin päättäjillä ei ole ehkä paljon valinnanvaraa, kun maan myynti on romahtanut dramaattisesti, sen takia siis koska siellä Kiinassa ei enää rakenneta, näiden epävirallisten joukkolainojen liikkeelle lasku on jo alkanut elpyä viime kuukausina, kun rahoitusolut on ehkä vähän helpottanut siellä Kiinassa. Mutta tällä kertaa Kiinan markkinat eivät ehkä pysty ottamaan vastaan tämmöistä toista suurta epävirallisen velan liikkeelle laskuaaltoa tämmöinen uutinen Kiinasta. Kiina on iso tekijä maailmantaloudessa. Siksi on aina kiva tehdä välillä jonkinlaista katsausta sinne Kiinankin markkinaan, koska tosi moni suomalainen pörssiyritys, iso osa sen tuloksesta, nojaa kumminkin sitten näiden Kiinan markkinoihin joko suoraan tai välillisesti jonkin toisen yrityksen kautta, kuten vaikkapa saksalaisten autoteollisuusyritysten kautta. Jees, mahtavaa, että jaksoit katsoa videon loppuun asti. Me nähdään seuraavassa. Mä oon Jussi Halme, moi! pankkilainoilla tai sitten jatkaa näitä olemassa olevia lainoja. Molemmilla kumminkin näillä vaihtoehtoilla Molemmilla vaihtoehdoilla on kumminkin haittapuolensa. Tämä virallisen kirjanpihon... Molemmilla vaihtoehdoilla on kumminkin haittoja. Tämän virallisen kirjanpidon ulkopuolisen velan